Hei kaikki, maaliskuu maata näyttää. Ensimmäisiä päiviä mennään maaliskuuta ja ajattelin nostaa teille kortin maaliskuun energioihin. Ota tämä viesti, tämä opastus vastaan, jos siltä tuntuu. Ota se, mikä resonoi, ja jätä kaikki muu. Katsotaan, mitä nousee. Täältä nousi tällainen kortti tällä kertaa. Eli Lanttien prinssi. Lanttien prinssin kortti kuvaa kukoistusta ja hedelmällistä toimintaa. Tätä symboloivat hänen takanaan olevat monet erilaiset kukat. Prinssi istuu vahvan härän vetämissä tukevarakenteisissa vaunuissa. Härän symboli toistuu hänen kypärässään. Prinssin ympärillä olevat hedelmät kuvaavat hedelmöitymistä ja kasvukautta seuraavan sadon runsautta. Prinssin vasemmassa kädessä on pallo, maapallo, jossa on matemaattisia symboleita. Ne viittaavat kaiken jatkuvasti uusiutuviin ilmenemismuotoihin. Hedelmät, niin olemassaolon makro- kuin mikrotasollakin. Prinssin oikeassa kädessä oleva sauva, jonka päässä on pallo ja risti, edustaa yleismaailmallista tietoisuutta, joka ilmenee kaikessa maan päällä. Härkä vetää vaunuja ehtymättömällä tahdonvoimalla. Mikään ei voi pysäyttää sitä, mikään ei voi horjuttaa sen päätöstä saavuttaa päämäärä. Erityisesti kaikkein tärkeimmissä ja vakavimmissa tilanteissa se kerta toisensa jälkeen todistaa olevansa järkkymätön, kestävä ja viisas. Prinssin avoimuus. Hän on alasti ja suojaamaton. Yhdistyneenä härkämäisiin ominaisuuksiin tekee hänestä luotettavan kumppanin. Prinssi on hyvin meditatiivinen ja hänen luova vuorovaikutuksensa maan kanssa saa hänet ymmärtämään syvästi elämän tarkoituksen. Päätelmä. Nyt on aika toimia. Jos toimit, koet merkittäviä asioita. Kysymykset. Minkälaisesta tekemisestä pidät? Mikä auttaisi sinua ymmärtämään paremmin itseäsi? Ehdotus. Etsi jokin luova liikuntamuoto, josta iloitset ja nautit. Vahvistus. Löydän työn, josta nautin ja joka tyydyttää minua.